Okei, mä oon uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan Movistar Planet 2. Joo, mennään vaan silleen tsekkaa mitä siellä on. Ja niinku tolle. Sannissa toi on hyvä peli mitä sä pelaat. Mä oon nytten siis kipeä. Joten nää no ihan nättiä. Mä tykkään näistä housuista, mitkä tuli tässä. Näette nyt ruudulla. Ja toi koira on ihan söpö. Noi huulet on ihanat. Mä en hirveästi tykkää tuosta valkoisesta paidasta. Mut kaikki muut on niinku kivoja. Miksei tämä lataa? Hei. Joo. Nähdään kohta, kun tää on latautunut. Joo, nyt tää lata. Siis kattokaa kuinka ihania. Tästä kaikki on ihanaa. No hiukset sillä ne sopis jollekin, mut ei ehkä mulle. Mut siis niinku kattokaa tota toppia. Siis sitä. Mitä hittoa? Mitä tää on? Miksi tässä tulee jotain tähtiä? Nyt mä oon varmaan jostain ihmisestä. Koira, Nini ja 5, se on aika söpö. Mä en halua kokeilla sitä Lyrics-pränkkiä tässä pelissä, mutta jos te haluatte, niin sit mä voin kokeilla Lyrics-pränkkiä. Joo. Tässä on mun avatar tällä hetkellä. Maikkiliini 10 peruna on siis mun nimi, jos haluatte mut kaveriksi. Ota, mä menen johonkin rauhallisempaan vaikka näyttämään. Mut siis joo, tässä on mun avatar. Mulla on tommoset niinku kengät. Mä tykkään noista kengistä. Sitten mä tykkään tosta paidasta aika paljon. Ja sit toi noi housut on ihanat, mut siis mä näytän mihin mä niinku pyrin, et voisin. Tää on ihanaa. Joo, siis en ehkä pyri enää siihen, mihin olen ajattelemassa. Koska brouski, tää on ihanaa. Siis OMG. Nyt mä laitan niinku oh fuck. Anteeksi. Jos me laitetaan nämä mustat valkoisiksi. Tää on ihanaa. Mä rakastuin tähän. No kun en mä pelaan Movistar Planet 2. Mut siis mä olin tyypit pyrkimässä näihin kenkiin. Ja sit mä olisin vaan laittanut ne niinku tälleen, tää olis ihana avatar. Kattokaa nyt kuinka ihana tää on. Ja sit jos tää ihanaa. Onkohan monta kertaa mäkin sanon ihanaa tämän aikana. Mut jos tähän, mun pitää ottaa tästä, mun on pakko ottaa tästä screenshot. Koska niinku mä aion pyrkiä tähän avatariin. Hinnalla millä hyvänsä mä aion pyrkiä tähän avatariin. Niinku tää on liian ihana. Siis kattokaa. Jos mulla olisi tämmönen avatar, niin mä en enää ikinä vaihtaisi.
Pitäisin sen aina tälleen. Jotenkin itkettää, kun täällä on vieläkin nämä kesäjutut, mut siis joo. Mennään pelaamaan tyypät niitä pelejä. Multistars 2. Oh my god. Mikä on Multistars? Sannis kirjoitti, Sannis haluaa näköjään ladata Multistar Planet. Sannis kirjoitti Multistars. Ei se ihan ehkä noin tapahtu. Jop. Joo. Täällä ei oo ketään. Mä olisin vaan halunnut pelata että ei mitään. No ihana tällä kettuman alla. Ihana avata ehdottomasti. Kirjoittaa mulle, sitten mä haluan nähdä minkälainen se on. Mä oon täällä vähän saanut. Mä laitan tähän tai niin. Moi. Ihan. Etkö sä ladannutkaan sitä? En mä vielä lataa sitä. Minne mä menen? Jonnekin tommosen metsään. Pakko kysyä tätä kamusta on liian nätti. Miten menee? Itellä ainakin ihan jees. Ja juu, miten teet tänään? Ja kun nyt oot lukenut tänne asti, niin paina sitä Love It -nappia. Anippia. Rouski. Kato sen poikaisena. Mä olin tekemässä avataan. Mä laitan sen. Kiva. Ihanaa. Laitetaanko kamut sit? Jos ollaan samassa elussa. Kyllä voi laittaa kamut. Silti. Mä katson lähinnä niinku mehkoja. Äsken mä ajattelin laittaa lököparvut. Miksu. Mitä mä? Siis kuka? Ei se mulle kyllä kuulu mitään noita puhunut. Sä voit siis Mikana laittaa sulle nimenä vielä. Toi lähti. Mä laitan ehkä kuulukkeet. Siis mikä tätä vaivaa? Sitten heti kun se vastaan lähdetään karkuun. Keksimuru. Ihanaa. Mikä on kaikkein tunnus? Se on sun nimi. Tässä pelissä. Vaikka joku. Mikä on? Olisi jo. Sanku. Oota, voiko sä laittaa, että sipsimuru? Laita, että sipsimuru. Laitoin oli ja 8. Oota, mä haluan laittaa Mä laitan siis Sannikselle nyt tätä
Sipsimuro, keksimuro olisi ollut hyvä. Älä, mä haluan itse. Ei kun mä laittaisin sulle sen, että sä voit puhua muille, kun sä et voi puhua mulle. Jos mä voin peidä. Joo, mitäs kaikkea vielä mun puhuu? Varmaan tää on nyt tässä tää video. Kiitos kun katsoitte videon. Ootte ihania. Nähdään ensi videossa. Kertokaa siis jos haluatte. Mäkin tuu tänne mun luokse tänään. Kertokaa jos haluatte Lylik prank-videoita tai muutakin vaan niinku tästä pelistä. Niin kiitos kun katsoit. Moi moi!